kentän siimeksessä. Missä sä olet? Tainoisesti Roskis. Pitää tämmösen niinku kylmä, mikä tän nyt on säiliö tehtävää. Että tänne on vissiin kylmää vettä laskettu ja hiiltä tuntuu edelleen. 10 kilometriä takana ja sijoitus 7. Mitäs tää niinku tekee tää kylmä vesi? No tän pitäis palauttaa jalkoja. Tää ainakin viilentää ja hirvittää sitä painetta ja plus se kylmyys, niin pitää siihen palautumiseen vaikuttaa positiivisesti. Tää on Roskis kuitenkin. No joo. Se puhdasta se vesi. Ei oo itse asiassa. Täällä on varmaan joku muu kiunnu ja varmaan lehtiä tuota vähän tippunut, mutta kyllä tää viilentää. Toimii. Kassa minä tollas. No mä en tiedä, miten ne nyt sanoo, että 50 minuuttia vissiin pitäisi olla, että kyllä tää rupee riittämään. Muuten kokeile mitä? Onko se aika kylmä vesi? Et mä tonne ite menis. No, sopii kokeilla. Mä tuun sun jälkeen. Omalle jälkeen, niin. Kyllä, kiitos. Kyllä. Se oli hyvä lisäys tuohon oman lenkin jälkeen. Se on Kimmolla vielä tekemättä. Vai tekikö? Ehti ehkä pyöräillä. Sinne vaan. Siellä 39-vuotias meikä takala oli aika kokenut kalvakisakävijä. Ja. Niin, JKU-mies. JKU-mies ja itse asiassa meillä toi Roskis on esimerkiksi S-viesteissä usein mukana. Ja kyllä me käytetään sitä tämmöisen, kun tulee monta juoksua varsinkin, niin urheilijat käy starttien välissä. Sillä on tämmöisessä urakoinnissa ihan hyvä vaikutus ja kuumilla kädellä se tuntuukin vielä hyvältä. Sinne jos saa vielä vähän jäitä sekaan, niin se saa vielä kylmemmäksi. Oletko meillä olla M-Lontossa ihan selostamossa?